No niin, hei vaan. Tässä video-opasteessa kerrotaan Wordin taulukko-ominaisuuksista. Käynnistetään ensin Word. Se löytyy tällaisesta sinisestä kuvakkeesta. Tässä on tuo 2010 versio käytössä. Kas noin, se saadaan käyntiin. Täällä alan oikealla on tuo zoomaus, eli voitte täältä valita pienempää tai suurempaa näkymää. Noin. Ja tässä ensimmäisessä esimerkissä niin tehdään lukujärjestysmalli. Ja tehdään vielä niin, että käännetään se sivu vaaka-asentoon. Eli tuolta välilehdeltä sivun asettelu, niin sieltä löytyy kohta suunta ja vaaka. Ja nyt jos me katsotaan pienemmässä kuvassa, niin tuo näkyy, että tuo paperi on vaaka-asennossa. Okei, no sitten mennään siihen varsinaisen taulukon lisäämiseen. Sen voi lisätä monella tapaa, mutta mä otan tältä lisää välilehdeltä, niin sieltä löytyy taulukko. Napautetaan auki ja sitten mietitään vähän, kuinka monta riviä ja saraketta me tarvitaan. Rivejä tarvitaan, meillä on 8 tuntia plus otsikkorivi eli 9 riviä. No tässä ei vetämällä saakaan niin montaa, mutta ei se haittaa, mitä lisätään niitä myöhemmin. Sarakkeita tarvitaan 1 kellonajoille ja sitten 5 niille päiville, eli yhteensä 6. Noin meillä on se perustaulukko siinä näkyvissä. No tähän tulee ne kellonajat ja sitten tulee päivät. Okei, ja kelloaikoja tuonne 8–9 ja niin poispäin. Mä jätän nopeuttamiseksi tuosta vähän välistä pois. Ruokailu taisi mennä väärälle rivillekin, eli otetaan kiinni ja raahataan se alemmaksi. No sitten tänne iltapäivään pitäisi saada vielä vähän lisääkin, eli tuossa on 1 saakka. Ups, anteeksi, ei enteriä, vaan seuraavalle ja sitten 2 saakka. Ja nyt tuonne tarvittaisiin vielä pari lisää. Mistäs niitä lisäillään? Nyt kun me ollaan täällä taulukon sisällä, niin tämä on automaattisesti tämä palkki mennyt tuonne taulukkotyökaluihin ja siellä on 2 välilehteä, rakenne ja asettelu. Näitä työvälineitä löytyy täältä asetteluvälilehdeltä ja täältä löytyy esimerkiksi lisää rivejä. Tuossa on lisää yläpuolelle ja tässä lisää alapuolelle. No niin, saatiin tyhjä rivi 1 ja toinen napautus saadaan toinen tyhjä rivi. Ja nyt meillä mahtuu kaikki tunnit. Ups, anteeksi, se oli 14–15 ja 15–16. Okei. No sitten vähän muita muotoiluja. No ensinnäkin noille kelloajalle tuossa on ihan liikaa tilaa. Eli jos me mennään tuohon pystyviivaan, tuohon väliviivaan, otetaan siitä vasemmalla hiirenpainikkeella kiinni, me voidaan raahata näitä sarakeväliviivoja eri asentoon. Se toimii tietysti näille päivämäärillekin ja niin poispäin. Jos me halutaan näistä päivistä yhtä leveät, niin maalataan tämä koko alue. Ja sitten täältä löytyy tämmöinen kuin rivin korkeus ja sarakkeen leveys. Niin tuonne voidaan kokeilla. Laitetaanpa sinne vaikka 2 senttiä ensin. No se oli noin kapea. Leveänä tästä vaikka 4,5 senttiä. Sekin mahtuu vielä. Mutta tämä vaatii, että tuo alue on kokonaisuudessaan maalattu.
Jos me ollaan vain yhdessä solussa ja laitetaan tuohon vaikka 3 senttiä, niin se kaventaa vain tuota saraketta ja kumotaan se pois. No sitten täällä on näitä muitakin, on asemointeja ja solujen yhdistelyjä ja niin poispäin. Eli jos mä haluaisin vaikka, että nuo kellonajat on keskitetty, niin maalataan tuo alue ja täältä asemointi keskelle. Tai päivämäärät on keskitetty, niin maalataan päivämäärät ja asemoidaan keskelle. No sitten täältä löytyy myös solujen yhdistämisiä ja solujen jakamisia. Eli jos meillä on esimerkiksi perjantaina 10-12 kaksoistunti, niin maalataan ne solut ja tuolta yhdistä, niin sinne saatiin kaksoistunti. Tai tiistaina meillä on 1-3 kaksoistunti, niin maalataan ne ja sitten yhdistä solut. Niin kuin näkyy, niin värejä ja reunaviivoja tässä ei ole. Eli ne löytyy tältä rakenne välilehdeltä. Täällä rakenne välilehdellä on paljon valmiita rakenteita, valmiita värimalleja ja reunamalleja. Näistä joku voisi sopia meidän taulukkoon tuohon lukujärjestykseen, mutta ei nyt kuitenkaan oteta niitä, vaan tehdään ihan oma. Eli jos mä haluan vaikka tuon ruokailurivin omalle värille, niin tuolta sävytys välilehdeltä löytyy värejä. Tai jos mä haluan nuo kaksoistunnit värittää omalla värillä, niin se löytyy samasta sävytysvalikosta. No, tässä on sitten reunaviivojen piirtämiseen oikein tämmöinen kynäkin. Eli ylinnä täällä on erilaisia reunaviivamalleja. Otetaan siitä vaikka ympärysviivaksi tommonen. Tästä löytyisi sitten paksuuksia. Otetaan oikein julma paksuus. Ja nyt meillä on tuo kynä käytössä, jolla me voidaan lähteä piirtelemään tämän taulukon reunoja. Kelloajalle otetaan vähän toisenlainen viiva, vaikka tämmönen säkkäräviiva. Se meni siihen. Ups, nyt siellä tapahtui jotakin tuossa viimeisessä, joku virhe, vedetään kunnolla. Kas noin. No sitten kun tää piirtäminen lopetetaan tuolla Escape-näppylällä. No nyt jos me tuohon laitettaisiin vaikka liikuntatunti ja haluttaisiin se keskelle tuota yhdistettyä solua, niin ne löytyy täältä asetteluvälilehdeltä. Eli tuolta asemointi vaakasuunnassa ja pystysuunnassa. Eli suoraan tuosta sekä pysty, eli vaakasuunnan asettelu. Jos me haluttiin tuo ruokataukopalkki yhdistää, niin se löytyi tuosta yhdistä solut. Ja noin. Eiköhän näillä me selvitäkin. Teillä on harjoitustehtävänä siellä oman lukujärjestyksen tekeminen. Tehkää siitä monipuolinen, erilaisia reunaviivoja, erilaisia värityksiä, kaksois-kolmoistunnit yhdistettynä ja niin poispäin. Hyvää harjoittelua. Hei!